Pasi. Sä näytät ihan helvetin hyvälle. Ei oo enää Pasia. Nyt on Xytrax. Sytero. Xytrax. Sytero. Se on pseudonyymi. Kaikilla legendoilla on pseudonyymit. Trollhorn, King Diamond, Nuclear Holocausto ja nyt Xytrax. Tässä on logo. Iskender Kebab. Tosi hyvä. Joo, se on hyvä kyllä. Ei, ku Impaled Rectum. Meidän nimi. Seivästetty persi. No vielä paremmin. Impaled Rectum. Se on jämäkkä.